Onko sun niskalle tapahtunut jotain? Mä kuristettiin. Kauheeta. Kuristettiin. Tää oli vähän niinku oma vika. Mä haluaisin nähdä sut uudestaan. Ei koirat se sun kahdella jalalla. Asia on niin, että mä oon tavannut yhden mukavan naisen. Hiljaa! Tosi lupaavalta vaikuttaa. Isi, tässä on Satu, mun soitanopettaja. Mä pidin sua jotenkin ihan erilaisena tyyppinä. Tässä se on vähän harmaa. Mä oon teatterin lemmikki. Ootko? Ootko? Isi, avaa ovi. Onko kaikki muumit Laaksossa? Mitä tarkoitat? Että oletko menettänyt järkesi? Joskus olisi vaan kiva tehdä jotain ihan muuta. Jotain tavallisia juttuja. Eikö sustakin? Kuultiin, en mä pidä tavallisista jutuista. Tuhma koira.